Osam. Kahdeksan. Vrijeme. Kellonajat. Oprostite. Anteeksi. Koliko je sati, molim vas? Paljonko kello on? Hvala vam, puno. Paljon kiitoksia. Jedan je sat. Kello on yksi. Dva su sata. Kello on kaksi. Tri su sata. Kello on kolme. Četiri su sata. Kello on neljä. Pet je sati. Kello on viisi. Šest je sati. Kello on kuusi. Sedam je sati. Kello on seitsemän. Osam je sati. Kello on kahdeksan. Devet je sati. Kello on yhdeksän. Deset je sati. Kello on kymmenen. Jedanaest je sati. Kello on yksitoista. Dvanaest je sati. Kello on kaksitoista. Jedna minuta ima 60 sekundi. Yhdessä minuutissa on 60 sekuntia. Jedan sat ima 60 minuta. Yhdessä tunnissa on 60 minuuttia. Jedan dan ima 24 sata. Yhdessä päivässä on 24 tuntia.